vitun muuli. Tuolla se vetää nyt rallia. Onneksi tää laidu on aidattu. Täältä se ei kovin kauas kyllä mene. Mutta tuota, siellä se menee. En tiedä, otin sen tuolta tarhasta. Oli tarkoitus, että lähden ottaa sen käsihevoseksi Dancerin kanssa. Ja ihan rauhassa talutin sitä tuossa pihassa. Ja en mä tiedä, tuossa on yksi pressu, mikä on laitettu siihen ihan tässä pari päivän sisään. Jota se ei ole nähnyt. Se oli eilen vapaalla toi heppa. No nyt se menee tuonne Ylämaan karjan luokse. Siellä on portti kyllä kans kiinni. Ei se kyllä pitäisi päästä tältä mistään minnekään. Niin, se näki, en mä tiedä näkikö sen pressuut, kun tässä pikkusen tuuleksi ei se millään tavalla ääntä pitänyt. Se tuli mulle ihan puun takkaa. Yhtäkkiä vaan fup, muuli oli irti ja täällä mennään. No niin, katsotaas mikä on lopputulos. Olisiko se niin innoissaan tosta heinästä, että se tajuu, että mä tuun tähän. Moi muuli! Miten ois jos lähettäis tonne pihaan? Hei! Rauhoitu. No voihan se olla, että tuommoinen pressula ja jos se yhtäkkiä siihen ilmestyy, niin vähän jänskättää. Se on siis laitettu tänään tuohon tuo pressu. Siihen tuli 2 lavaa siemeniä eilen, niin se muuli ei ole sitä nähnyt, niin se sitten vähän järkytty. Niin, järkytyit. Nyt ei Dancer tykkää, kun muuli on perseessä. Muuli on niin väsynyt. Hyvin tulee tuo varjotus. Hyvin meni reissu. Pitkä ravirelenkki tehtiin tuolla